Moi kaikki! Ootteko koskaan miettinyt, miten muinaiset egyptiläiset hoitivat sairauksia? No, pitäkää hatuistanne kiinni, koska niiden metodit olivat suorastaan pähkähulluja. Ensin meillä on parannuskeino sokeuteen. Valmiina? Ota 2 kuivattua sian silmää, murskaa ne ja sekoita punaiseen lyijyyn ja hunajaan. Jep, kuulit oikein. Sian silmät. He oikeasti luulivat, että tämä sekoitus parantaisi sokeuden. Sitten puhutaanpa loisten häätämisestä. Egyptiläisillä oli omaperäinen lähestymistapa. He tekivät juoman hiiren häntien avulla. Kyllä, hiiren häntiä. Pilkkoisit ne, sekoittaisit sipuliin, hunajaan ja veteen ja joisit sitä 4 päivää putkeen. Kuvittele. Ja lopuksi, jos sinulla oli kuulo-ongelmia, heillä oli juuri oikea ratkaisu. Gasellin korvatahnaa. He ottivat gasellin korvan, sekoittivat sen urkukasvin kanssa kilpikonnan kuorenpaloihin ja kääpiöpäästäisen päähän ja tekivät tahnaa. Sitten he työnsivät tämän korvaasi. Mahtaakohan kukaan olla koskaan ajatellut vain puhdistaa korviaan? Eli olisitko uskaltanut kokeilla näitä muinaisia hoitokeinoja? Kerro kommenteissa alla ja älä unohda tykätä, tilata ja painaa ilmoituskelloa saadaksesi lisää outoja ja ihmeellisiä tietoja historiasta. Kiitos katsomisesta ja nähdään ensi kerralla.